70-luvun 71-luvun leulantteja, jota oli tämä on uudelleen koritettu. Kerropa miltä vuosikymmeneltä tämä työasu nyt on sinun päälläsi? Tämä työasu on aika vanha. Tämä oli jo silloin 60-luvulla ja jopa aikaisemminkin oli tätä käytetty. Ja tämä joskus 80-luvun vaihteessa sitten siirtyi Puseron malleihin. Ja tämä oli hyvin kaikista yleisin linja-autokuljettajalla. Postilla oli tämän värinen ja yksityisellä oli tummemmat värit sitten. Oliko se käytännöllinen työasu? Eihän tämä mitenkään käytännöllinen, niin kun takkit päällä jotakin rahtia tai postia, niin sehän oli vähän, se oli vähän sen aikaista muotia tämä. Ja edustavan näköinen se oli aina siihen aikaan, vähän niin kuin upseerin asu, mutta ei sitä mitenkään käytännöllisesti työasuksi voi sanoa. Onko se järkeä? Saa kiskoa ihan. Näytät tosista. Voi maa, se on joka jyllää. Aika pienellä. Kyllä. Otetaan vähän tänne. Ei tämä aivan vielä tuolla kuulta vaan. Tämä on entinen Kajaanin tie. Niinhän se on, vanhaa Kajaanin tietä ajellaan.